Vittu huono sana. Mikä oli? Mennään teille. Mä ollaan Jani Porissa. Miksi sulla ei oo housuja jalassa? Ota vittu, mä tuun teille. No miksi sulla ei oo? Mä tuun vittu housu. Kirkos. Äijä hoitaa. Vittu se Niin just. Se kamera. vittu sä uskaltaa nauraa. Se on Jurku. Jurku. Mulla vittusti vittu. Ihan vittusti. Ei mä vedä ketään blä. Mä oon vittu hiiri. Antakaa. Jani, onko mitään muuta sanottavaa? Peruspoikki. Perusboy. Perusboy. Mä pääsen sisään. Mä oon niin vittu perusboy. Laita ne vittu sisään. Vittu. No mikä vittu sun huone? Mihin huoneeseen tullut? Ja ei ole housuja jalassa vittu. Jani, Joo. nyt kerät itses. Mihin mä oon mennyt? No, sun huoneeseen. Mihin mä huonoon? No, toi seuraava. Seuraava. Niin. Vittu saa aikoja. Niin. Boy. Boy. Vittu se boy. Peruspoikki. Ihan paskana. Kyllä pitää ottaa vähän keittoa. Kyllä tiedät. Mitä vittu? Onks sussa avainkortti, Jani? Missä on lompakko? On mun avainkortti. Antais mennä sisään. Missä on lompakko? Onks kortti lompakossa? Ei kun mennä sisään. Mennään siis. Jani, mun mielestä sun kannattaisi mennä yksin sinne sisään. Ei ihan paskana. Sulla on housut puolitangossa. Ja sä oot ihan paskana. Sitten selvinnyt kuitenkin sun oma huoneen niinku kerrokseen. Mutta sun huone on tossa, ehkä 2 metrin päässä. Sä et pääse sinne. Koska sä oot ihan vitun paskana. Siis otit sä jotain niitä blindeja? Otit sä mun blindeja? Jani. Onko sulla se avain nyt? Tai se kortti? Jani. Onko sulla se avainkortti? Oo. Mitä sulla on kädessä siellä taskussa? Ei oo ihan paskana. Häh? Se ihan paskana, Jani. Et oo. Mites toi sun
huoneen avain. Jani? Hei, missä vittussa se avain nyt on? Se sun kortti. Hei. Jani. Ei vastausta, se kuoli. Kuolit sä? Joo, eiköhän me lopeta tätä. Lähdetään bilettään. Jani, missä se kortti on?